kamppailut on nelospaikan kautta ilmeisesti PC Nokia hyökkää tuon Skaamon ja... Saluun 3.0 heitto ja pallo Blue tuonut Espoon matsiin mukaan ja Onko Järven 3.0 käänne tuli yhtäkkiä. Oli hyviä heittoja. Niin, pelistä puuttuu syvyys. Heitto 15.20 ja edellisellä kausilla hän on... Siinä oli hyvin häiritty heitto kotijoukkoja. Ja nyt jos kotijoukkoja haluaisi kaksi heittoa, niin pitäisi mennä, mutta... Noin. Tämä herra Saluun nosti joukkueen. Josko se tästä lähtisi? Järvinen vastaan Niko Matti. Minuuttia, että olivat kyllä miehiä paikallaan kaikki. Council vastaan Toivonen, haetaan selvästi 1-1. Ja 3 pisteen heittoon nurkkaan, jos... Korin. Nyt on merkkausvirhe. Joka maksoi avoimen 3 pisteen heiton, mutta se tällä kertaa meni Moutenilta ohi. Council... Voimakas ajo tulee. Ja taas puolustus. Joo, siinä kaikki osoista myös screenin tekijän puolustaja kyllä. Tuli. Gilbert kolmonen ilmaa. On niinku levollinen. Olenkin tehdä hyviä valintoja. Ja estää Nokian nopea. Yhteen harhautukseen siitä vasta heittoa ja Okko Järvi taisteli siinä vahvasti hyökkäyspään levypallon Hirvikoskeen meni. Nokia heittänyt 14.3. mistä 4 sisään. No niin. Nokia prässi ja pelattiin ihan varmaan just niin kuin oli suunniteltu. Dolentsia haetaan sisään. Että joukkue voi vaikuttaa siihen, mihin ne pelaa, mutta ei voi vaikuttaa oikein näihin tuomioihin. Post-pelaaminen. Se oli niin kuin päästä päähän. Joo. Saluun laittaa siitä 5 pinnan tuntumaan, mutta Ai kun hienosti. Imeitä ja muuta. Että... Kyllä. Toi menee yleensä koriin. Niin kuin nyt. Kaussilillä kun on pallo, niin kaikki Espoon pelaajat menee Ja nyt varmaan tyhjennetään kenttää ja Kaussil pelaa siitä. Yksi vastaan yksi. Jaa, no ei ole. Moutella nyt. Vaatimaton. Nyt korille. Gilbertti, oho. Siinä on pelimiehen kori. Noin, muut. Nokialla lopu jälleen liike. Joo. Espoo juoksee. Nokia täytyy päästä nopeeseen hyökkäykseen, ei pääse. Hyvä heitto kuitenkin. Koko hyökkäyksen ajan. Jolletsin torjunta. Kahden korin päässä periaatteessa. Mutta
joukkue on. Kaunssilla on jäänyt vähän penkille, joka oli kuitenkin viimeisille sekunneille. Ja siinä on ollut Henka. Niin. Henka heitto. Kyllä. No, mutta lähtee käyntiin. Hammondissa menisikö kolmonen ja korin? Ilmeisesti. Hammond. Onko kropassa jotain ongelmia vai tuota sitten mies vastaa miespuolustukseen, niin siitä voi käydä näin. Näin. Tulee parannus tapahtunut, mutta Hammondsin ja Andersenin nostoja. Jouko Järvinen tosiaan, mutta hän on ihan niukko, ihan täysin kerta kaikkiaan kolmessa. Järviselle tyhjennetään nyt ykköstä. Ja Gilbert blokkaa kylmän viileästi Presliltä pallon pois. Council. Kuitenkin. Joo. Tietenkin. Jolet blokkaa heiton. Haetaan nyt, joka on varmaan hyvä valinta. Sieltä tuli Hammond. 2 sekuntia. Pallo koriin. Ja kotijoukko ensimmäisen ottelun voittaa. Ei jäänyt klassikko-otteluiden